Siivouskalenterin luukku numero 21, pölyjen pyyhintä. Ja pölymiekka on muuten ihan must-tuote sun siivouskaapissa. Tämän päällisen voi pestä koneessa, ja tätä voi taivuttaa, ja tämän voi liittää varteen, jotta saa korkeammalta pölyt. Ja nyt me taivutetaan tän näin, kun me otetaan ovien päältä. Kattokaa. Tadaa! Ja sitten tästä listojen päältä. Ui vitsi, ne oli pölytät. Wow. Ja sitten mä pyyhin pölyt noista sarvista pölypampulalla, minkä mä liitän tähän sinin varteen. Sitten vaan pyyhitään. Siis kato miten kätevää. Ja sitten mä otan vielä tuolta kaappien päältä. Ja tämänkin voi muuten taivuttaa. Oh my god. Kato. Kattokaa mikä määrä pölyä. Ja sitten kolmas hyvä tapa pyyhkiä pölyt pinnoilta on kuiva mikrokuituliina. Mikrokuitu on staattista, joten se oikein imee pölyt itseensä. Wow. Apua. Upeeta. Noin, valmista.